täällä erikoisreportteri Maskumaratonilla, jossa tosin ei juosta maratonia, vaan kyppiä puolikas, mutta kuitenkin perinteinen kevään tapahtuma. Puitteet on kunnossa, aurinko paistaa, tuuli on aika kova, minkä ehkä huomaa tosta kaaresta. Komea kaari muuten, ihan suuren maailman meininkiä. Lähtö on noin 5 minuuttia aikaa. Itse en ole tällä kertaa viivalla, mutta toki taloudestamme on edustaja. Katsotaan miten käy. Ja tapahtuma-alueella Mehiläinen hoitaa tuon tapahtuman ensiavun. Jaha, täällä joku satunnainen juoksija. Mikä meininki? Nyt Sisulla ja Raivolla hyviin tuloksiin. Eli Enkka tulee. Totta kai. Oikein asenne, loistavaa. Minuutti lähtöön. Vasemmassa laidassa itse Topi Suka. Ensimmäiset parittaan metriä voit juosta tuolta tai kevyen liikenneväylää sen jälkeen jyrkästi vasemmalle. Siellä on ohjaus. 5, 4, 3, 1. Ja näin lähti liikkeelle. 2,5. Lähes 2,5 juoksijaa. Itselleen sopivaa kauniiseen maalaismaisemaan. Tuulisessa, mutta aurinkoisessa säässä. Suuri Maskumaraton. Siinä naisten puolimaratonin kärki ja naisten kympin kärki. Hyvä Kaisa! Rennosti vaan! Hyvä Kaisa! Voittokoti! Ja meillä on täällä voittajaa!